paikalla Aaro Suurväri. Ja nyt se on Eemeli Hämäläinen. Hänet kutoseen vai 15? 15, okei. Juha. Käytiin tommonen minilomaa, kun tajus, että seuraavan kerran kerkis muuallista pystytään miettimään kautta. Siinä heti menee. Nyt muista ponnistus vähän myöhemmin. Jes, oren. Vieläkin ehkä vähän. Mitä Aaro? Koko asento pikkusen alemmas ja kulmaa lisää. Ja siitä ponnistus. Thank you.